Moi kaikki, Joonas ZZX täällä menossa tonne kaivariin ja mä nyt samalla kerron tässä siitä, että kun en nyt tehnyt vähän aikaa videota, vaan sen takia, koska mulla on ollut muuttohomma tässä ja ei oo oikein huvittanut, kun se on niin so sad. No en mä tiedä, so sad, mutta sad juttu kuitenkin. Onkin viikolla look at everybody where I am. Mä oon menossa kaivariin. Mä olin serkuilla. Serku. Mitä vittu mä tässä koilen? Niin. I love my cousins because they are so funny. Tää menee taas siihen, että mä höpöilen jotakin paskaa. Niin kuin aina. Yeah. Sitten kun mä pääsen tonne kaivariin, siis ihkuu, mä teen huoneen esittelyvideona. Jesus Christ. Ketä kiinnostaa? Että mä teen kun saatana huoneen esittelyvideo. Mä oon ihan sekaisin. Huoneen esittelyvideo on. Niin. Mä vähän sekaisin, kun mä söin yhden jaffukeksin tossa. Ennen kuin lähtin tuolta serkuilta. Joo. Tää mun kanssa puolella. No, mutta nähdään siinä huoneen esittelyvideossa. Heippa kaikille! Hei hei!